HPK-valmentaja Juuso Nieminen. Viime viikko oli oikein mukava HPK:n kannalta Hakametsästä 5-6 pisteestä. Miten näitte kokonaisuuden viime viikosta? No, me ei nyt ensinnäkään nähdä tätä, että se oli viime viikko, koska me ollaan niin kuin, eletään periaatteessa vielä samaa viikkoa. Mutta siis kaksi peliä tosi tyytyväisiä voidaan olla siihen, että on 5 pistettä saatiin ja erityisesti se Tapparamatsin niin kuin nousu ja se henkinen lujuus, mitä siinä sitten osoitettiin niin kuin itsellemme ja muillekin. Että se oli hyvä juttu meidän tuonne kokemuspankkiin, niin kuin se on arvokas asia jatkossa. Miten tuommoinen nousu tapahtuu? Huutaako siellä joku, että nyt mennään vai mistä se koostuu? Ei, kyllä se tekojen kautta se tulee ja Tapparan 3. maali siinä sitten siinä on monta asiaa. Okei, maalivahdin vaihto, joka on ihan, oli tässä tapauksessa tämmöinen yleinen herätys joukkueelle. Se on yksi valmentajien keino käyttää. Se tehtiin siinä ja sitten on myöskin vastustajalle tulee ehkä hieman hyvä olon tunne. Niin paljon pelin jäljellä kuitenkin ja 3-0 tilanne. Se on vaikea käsitellä myös johdossa olevalle joukkueelle ja sitten me sitten taas niinku ryhdistäydyttiin siinä, että ei haluta jäädä tähän ja tehdään seuraava maali ja saatiin se seuraava maali, joka sitten taas antoi niinku uskoa siihen, että tästä voikin jotain tulla ja sitten se työmäärä vaan kasvoi ja alettiin niinku näkeä mahdollisuuksia siinä ja sitten oltiinkin kohta tasoissa. Lopuksi kiitos seisoi. Niin, kyllä. Tänä iltana vastassa on JYP. Miksi JYP on niin kova tällä kaudella? No, JYP pelaa hyvin, siellä on hyviä pelaajia ja sitten mikä nyt hyvä joukkue yleensä onkin, niin ne täydentää toinen toisiaan siellä ja pelaa hyvin kimpassa ja joukkue on hyvin roolitettu. Niin, ja sitten siellä on vielä pelaavat hyvin taktisesti, niin siinähän sitä sitten on. Te ette ole koskaan täysin tyytyväisiä, niin kerro se, että mitä pitää parantaa edellisestä 2 pelistä, että tänään jälleen pisteitä saadaan. No se, että kyllähän me voidaan ne pelit aloittaa paremmin, että taas niin kuin siellä henkisellä puolella. Että totta kai tuo peli on aina semmoinen, että mitä me viilataan ja yritetään aina tehdä paremmin. Ja pelissä, kun pelitilanteet ei ole koskaan ihan samanlaisia, niin niihin me ei pystytä koskaan ihan täysin valmistautumaan. Sitä ei pysty pelaamaan silleen kliinisen 100% puhdasta peliä, mutta henkisellä puolella aina voi kasvaa ja kehittyä ja kypsyä. Mutta sitä ei aina tiedä, mitä sieltä tulee ja miten tänään käy. Pitää olla valmis kaikkea. Antti Miettinen puuttuu kokoonpanosta ja hän on puuttunut jo muutaman ottelun. Miten sun ja Pendon systeemi siellä vaihtoehtiossa on muuttunut nyt? No siis kyllähän me nyt enemmän kommunikoidaan Pendon kanssa mitä normaalisti, että nyt tosiaan kun Miatso on hiihtolomalla, niin täytyy sitten taas se nostaa vähän mun roolia sitten siinä aitiossa ja että Miatso ja Pendo kommunikoi muuten niin kuin yleensä pelistä aika paljon, että mulla on sitten niin kuin pakit siellä ja pakkien pelaaminen on siis suht paljon selkeämpää. Mitä sitten taas hyökkäjien, että kommunikoidaan muutenkin, mutta nyt vielä sitten enemmän mitä normaalisti. Tänä iltana perhepeli ja katsomassa varmasti paljon lapsia. Mitkä olisivat sellaiset pelaajat, joita tänään HPK:sta kannattaa eritoten seurata perheen pienimpiä? No, varmaan semmoista perheen pienimmille sopii semmoinen meiltä semmoiset iloiset yrittelijät, Innala, Puustinen, Ruokonen varmasti olisi sellaisia niin kuin kaikkien lasten suosikkeja. Ehdottomasti heitä. Kiitos, tsemppiä peli. Kiitos.